Okei, no niin, tästä lähtee podcasti. Joo. Kaspar, Ketä meillä on täällä? Ketä meillä on täällä? Täällä on Tapio Alanen. Tapio Alanen, minä. Joo, hän. Moro. Ja sitten Kaspar Matti Svartava tässä. Kassu on tässä. Kyllä. Joo. Mistä me puhutaan tässä jaksossa? Mä en tiedä. Nyt on tiedä. Okei, kalja. Kuparin hinta meni euro 3 sentistä. Euro Just näin. 10 sentti. Ei Just mennyt näin. euro 4 Prismassa edelleen. Nousi 1 sentin. Mutta Alepassa se on euro 10. Toi on Joo. mun mielestä ylihinnateltu. Te oli hinnoiteltu. Joo. Te tiedätte, mitä mieltä me ollaan kalleista hinnoista. Joo, just näin. Joo. Just näin, me ei tykätä. Me ei tykätä. Joo. Me ei yhtään tykätä. Ei tykätä. Ei tykkää tsekkeikään Ei tuolla. tää chat meidän taustalta. Ei. Ei tykkää. Ei tykkää sen takia. Se pelasti Kuuban kanssa. Joo, ja Prisman työntekijät, siis ihan julkinen esarileikkaus, siis telotus. Joo, legit. Ihan oikeesti, kuparin Joo, hinta ei voi olla noin kallis. Legit. Jos sä oot myyjä, sä myyt kupari noin kalliilla. Mun mielestä se olisi pakollinen ympärileikkaus siinä niinku kaupan sisällä, siinä lattialla. Just näin. Just näin. Joo, itse asiassa, kun siis... Joo. Joo. Mut tiedätkö tän, kun sä ostat ennen kuin sä ostit 100 kuparia. Se oli... Ekalle podcastille siis otsikon kupareita, eikö siis kuuplaakereita ja esareita. Joo, just näin. Joo, just näin. Kuitenkin. Ennen kuin sä ostit 100 kuparia, se oli 103 euroa. Joo. Se on 104 euroa. Joo. Mitä mieltä sä oot tästä, Tapio? Toi on mun mielestä aikamoista. Toi on aika raju Joo, sillä, ei jos tollasta voi mitenkään hyväksyä. Toi ei oo hyvä Toi ei käytöstä. mene läpi. Toi ei oikeasti. mene vittu läpi. Toi on hyvä Ja käytöstä. Nyky-yhteiskunnan standardeissa me kuitenkin tarvitaan halpaa olutta koko kansan. Just näin. Se on just mitä näin. se ois halunnut. Just näin. Orpa, kuuntele meitä. Joo, Petteri Orpo, tää on omistettu sulle tää video. Tossa on kamera, tää on omistettu just sulle, vitu porvari. Okei, se oli siinä. Se oli Tulkaa siinä. ensi viikolla. Tulkaa ensi jaksoa, tähän kelloaikaan. Kyllä aika. Ensimmäinen katsoja saa henkilökohtaisesti multa 0,5 grammaa alfa PVPtä. Joo, se on lupaus. Se on lupaus. Hei, nähdään. Nähdään.